Samo Rapi toisena päivänä, Nikke Ankarakin on löytänyt tonteille. Mikä meno? Oikein hyvä meininki. Siis mä olin koko viikon flunssas, ihan rikki ollut, mutta sitten mä olin silleen, että kun mä joudun vähän aikaa sitten, mulla oli semmoinen kiveä ripuli oksennustauti, mä joudun peruun 3 keikkaa. Sitten mä olin silleen, että en mä nyt voi heti perään, tiedä, että se peruun näitä keikkoja. Mä olin silleen, että mä lähden kipeänä. Sitten mä sanoin tuolla lavalle, että oikeastaan mä tulin teitä varten tänne, että mä en näitä bileitä halua missaa. No nyt ollaan kumminkin lähes mun kotikaupungissa, mä aletaan rokkaa ihan kipeä täysin. Miten tää tulee näkyy sun keikalla nyt, kun sanot, että kotikaupunki ja kaikki, niin pistät se ihan täyspanokset päälle? Nyt pistetään täydet panokset, nimittäin Taiga ei halunnut pyroja ollenkaan lavalle, niin me otettiin niitten pyrot, eli siellä on tuossa liekkejä ja paukkui niin paljon kuin melkein joka biisi jytää kyllä todella kovaa, että tästä tulee makea ilta. Mikä meininki muuten kesällä on ollut? Onko paljon keikkaa vai onko vielä kaikki suurin osa keikoista edessä? On ollut todella paljon keikkaa. Tuossa oli juhannusviikollakin, mulla oli 6 keikkaa. Se oli aika hurja reissu. Otettiin silleen parhaat frendejä messiin, lähtiin bussilla ajelemaan ja loppua historiaa. Kaikista ei voi puhua, mutta se oli aika hurja. Se oli aika hurja reissu. Ei voi muut sanoa kuin, että popeda jatkat vihaa mua. Avaa nyt vähän. En avaa. Mitä muuten vanhemmat sanoo sun musasta? No siis mutsi on ollut tosi sellainen, se on kannustanut ihan kipeänä, se on ollut tosi hype. Se oli hauska, kun silloin ennen kuin mulla tuli yhtään biisiä, niin mä sanoin silleen, että musta tulee vielä iso. Niin sit se uskoi sen ihan täysin ja se meni kertoa kaikille trendeille silleen, että oikeesti, että Nike lähtee kohtaan musaura käyntiin. Faja ei oikein, se on saanut vähän totutella siihen ajatukseen, että se ei oikein ymmärrä sitä, kun se on sanonut, että mä olisin mennyt opiskelemaan ja tiedätkö, hoitanut tiedätkö, sitä kautta työpaikat ja tälleen. Mutta kyllä se nyt alkaa pikkuhiljaa uskoa, että kyllä tässä ihan hyvin on käynyt. Mitä Nikke Ankara voisi tehdä, jos ei olisi räppäri? Jos ajattelee, että sä opiskelisit myöhemmin tai kerkesit sä miettiä missään vaiheessa, mikä se toinen juttu olisi voinut olla? No siis, jos, kyllä mä nyt jotain bisnestä haluaisin tehdä. Että silleen, että kyllä mä niin kuin, joskus olen hakenut kouluun jopa niin kuin, tollaiseen niin kuin, kaupalliselle alalle. Silleen, että jotain semmoista voisi olla, mutta se on vähän ympäri pyöreä jotenkin. Että tuntui vähän silleen sama, kun mä menin lukioon. Että sä meet vaan sinne sen takia, kun sulla ei oikein ole mitään sellaista satavarmaa juttua, mitä sä haluat. Että siinä olisi vaan pelannut silleen joku 3-4 vuotta itselleen peliaikaa silleen taas miettii, että se olisi voinut olla vähän sellaista. Että kun ei ole ollut semmoista niinku intohimoa mitään muut kohtaa niin paljon kuin tähän räppihommaan, niin se on vaikea kuvitella, että mitä olisi tullut. Mutta ennen räppihommaa mä olin trukkikuski. Mikä on kaikki aikojen kovin ulkomainen ja kotimainen hip-hop-kappale? Nyt pääsee vähän ehkä sitten kehumaan jotain kollegaakin. Oho. Omaa ei saa käyttää. Mä tykkään mä en tiedä miksi mulle tuli eka mieleen toi Brother Ali, Walking Away. Mä en tiedä, se tuli jotenkin ne kertoo. Ja suomalaisista, toi on todella paha. Tuomio ja kone, Sormusten herra. Kun sä lähet rundille tai yksittäiselle keikalle, mitä täytyy olla mukana? Mitä sä pistät reppuun ja mitä kamoja messissä, mitä ei voi unohtaa? No siis paljon vaatteita. Mä oon siellä äijä, tiiätkö, kun mä laitan valkoiset kuteet, sit me mennään joku kebabpilaan, niin mä määlän ne ihan sata varmaan mun päälle. Mulla on pakko olla paljon vaihtokledjuja messissä, kun mä oon niin holtiton noittenkaan. Sitten just ostin semmosen ueboomi. Sä laitat se Bluetoothin toimiva kaiutin. Se on nykyään aika tärkeä, koska backerin väri tarvii olla musaa silleen. Se on aika sellainen, mikä pitää olla. Sitten tietenkin nyt kesällä aurinkolasit. Mitäs eilen tein? Nätisti tultiin yöllä Lahteen. Jätin bussiin ja aurinkolasit sit silleen. Jouduin lainaan tietysti mega DJ:lt fake Ray-Banit tänne silleen bowling. Hei, lopuksi vielä festarimuoti. Mikä on Nikke Ankara festarimuoti? No ei mitään. Nyt tossa aamun rupesin hätäpäissään kattelemaan, että mitäs mun löytyy täällä enää puhtaana. Niin on sinne tää valkoinen paita vielä. Sitten oli pakko silittää vielä sen ennen kuin se oli niin rypys. Ja ei mitään tämmönen aika rento räppiluukki. Mä oon nyt alkanut fiilaa silleen, kun mulla oli ennen vanhaa sellainen joskus 2006, kun oli niin räppipäissä, oli kaikki XXL puseroita ja tälleen, niin mä alkan nyt tuomaan vähän sitä takas silleen, että on vähän liian isoja kledjuja, niin se tuntuu hyvältä. Se tuntuu kotosalta. Mä oon tullut taas uskoa. Mun yksi frendi sanoi, että jos se sais yhden toiveen tässä maailmassa, niin se olisi se, että kaikki alkaisi taas käyttää räppin vaatteita. Mut miten tää eroaa sit sun normaalista pukeutumisesta? No en mä tiedä, siis mä oon aika hillitty pukeutuja. Mä oon semmonen ihan superstar näitten kuteittenkaan vielä. Mä opettelen tätä hommaa vasta, kato mä oon köyhästä perheestä. Ei meillä ollut varaa niihin merkkivaatteisiin silleen. Ei mitään, mä nyt vasta opettelen. Mä oon silleen niinku saanut vähän neuvoa ja tilattu vähän netistä ja tälleen. Mä oon alkanut vasta opiskelemaan sitä gamea, mut kyllä mä vielä jossain vaiheessa mä tuun näyttää todella tyylikkäältä. Meidän odottaa sitä, hei, hyvää keikkaa. Kiitos.